pulpetissa teillä on matematiikan tehtäviä. Ottakaa ne pulpetin päälle. Kun katselette luokkaa, niin huomaatte, että on geometrian muotoja taululla ja on myös joitakin lukuja täällä luokan seinillä. Seuraavaksi tehdään niin, että saat ihan omassa tahdissa lukea tehtävän, katsot, että missä mahtaa olla vastaus. Ja kun olet varma, että toi on varmaankin se oikea vastaus, menet sen luvun tai sen muodon kohdalle ja teet hypyn sen päälle. Jos olet epävarma siitä, jos vastaus on oikea, voit katsoa kääntöpuolelle, että oliko vastaus oikea. Onko valmista? Tehkää tehtävät. Kun olet tehnyt yhden tehtävän, tule takaisin omalle paikallesi ja otat seuraavan tehtävän.